Muksuoppi on mainio tapa puuttua lasten erilaisiin ongelmiin koulussa ja päiväkodeissa. Ja ihmiset opettelee sitä mielellään, ne käy ne läpi ne vaiheet ja ne kokeilee oman lapsensa kanssa tai jonkun lapsen kanssa siellä koulussa. Ja sitten jos se onnistuu, niin on yleensä vähän niin kuin innoissaan, että hei, mä en voinut kuvitella, että miten tämä nyt meni näin hyvin. Että mä sain lapsen kanssa sovittua taidon, jota se rupeaa treenaamaan. Ja nyt se on niin kuin harjoitellut sitä taitoa ja meillä on ollut tämmöinen työkirja ja me ollaan kirjoitettu sinne. Ja sillä on ollut tämmöinen voimaelä, joka on auttanut sitä. Se, on niin kuin, se usein aika hyvin onnistuu se projekti, se semmoinen muksuoppiprojekti sen lapsen kanssa. Mutta aika usein sitten opettajat varsinkin, ne, jos ne vähänkin siihen tutustuu siihen muksuoppiin, ne rupeaa miettimään, miten tämmöistä voisi tehdä niin kuin koko luokan kanssa. Mulla on 25 lasta. Miten ihmeessä mä voisin tätä muksuoppia siellä mun luokalla soveltaa? Ja tässä muutamia vuosia sitten kehitettiinkin pieni ehdotus siitä, miten muksuoppia voisi soveltaa koko luokan kanssa. Koska olisihan se nyt aika kiva, jos koko luokka siellä treenaisi jotain taitoja ja koko luokka innostuisi tästä muksuoppiajatuksesta. Minä olenkin kutsunut tänne mukaan Julia Larssonin Helsingin juutalaisesta koulusta, joka on käyttänyt tätä, me kutsutaan sitä taitava luokka nimistä menetelmää. Se on siis muksuopin sovellus, jossa koko luokka osallistuu. Mitäs mieltä sä oot tästä taitava luokka-projektista siitä? No mä en pysty ajattelemaan enää työtäni ilman taitavaa luokkaa-projektia, että sen oli tarkoitus kestää semmoinen 3 viikkoa, niin kuin se minimissä on, tai 4 viikkoa, mutta sitten se venähti, että se ainakin 2 vuotta kestänyt ja sitten kun äitiyslomalta palaa, niin sitten se jatkuu se projekti. Niin, että sä oot palaamassa joskus puolen vuoden kuluttua äitiyslomalta takaisin kouluun ja katsot, mikä katastrofi siellä sua odottaa, kun sä et ollut vetämässä sitä taitavaa luokkaprojektia. Joo, kollegat vetää siellä. Niin kollegat. Eli sä oot opettanut tätä ideaa eteenpäin muille. Joo. Joo. Ja sitten, jos sä selittäisit tämän idean, miten sä selittäisit, jos joku kysyy, mikä ihme taitava luokkaprojekti? Muksuopillehan se niinku perustuu, mutta mikä juttu tämä on, tämä taitava luokka? No siis on tosiaan minimissään se 3 viikkoa, 4 viikkoa semmoinen projekti, ja se alkaa siitä, että luokka kirjoittaa semmoisen anomuksen, että rehtorille, ja voi myös olla, opettaja voi ihan itse päättää, että onko se kirje sitten, se anomus sitten taitava luokka tuomaristolle tai pelkälle rehtorille tai kenelle se on, ja sitten he anoo, että he haluavat tähän mukaan. Ja sitten kun he saa luvan, he saa kirjeen, että te kyllä saatte yrittää, mutta teillä on ensin tämmöinen testi. Ja se testi alkaa sitten sillä, että on 5 vai onkohan niitä 5? On niitä kai 6. 6 jo yhdessä opeteltavaa taitoa, ja tässä on Benillä ne kädessä. Et siellä on tommoinen, että kotitehtävät tehtynä taito. Läksyt tehtynä. Ja sitten nämä on tämmöisiä yleisiä koululaisen taitoja, aivan perustavanlaatuisia. Puheenvuoron pyytämisen taito, eli viittaamistaito. Sitten siellä on opettajan kuuntelemisen taito. Sitten siellä on riitojen sopimisen taito. Aika tärkeä. Hyvin tärkeä. Tämä oli sitten mun ryhmä valitsi lopulta sitten tämän heidän testitaidoksi. Sitten siellä on, ja tämä taitaa olla uusi sen jälkeen, oppimaan rauhoittumisen taito. Joo, koska opettajat sanoo, että joissakin kouluissa se menee 10 minuuttia ennen kuin ne rauhoittuu edes sen verran, että saisi niinku käynnistää sen opetuksen. Niin. Sitten sääli opettajia, koska niillä on se 45 minuuttia vai mitä niillä on aika. Ja sitten sulla menee jo 10 minuuttia, vai sä saat kaikki rauhoittumaan. Ja nämä on kaikki itse asiassa aika tärkeitä taitoja, mutta ne saa lapset näitä katsoa sitten. Eli lapset sitten, opettaja voi itse miettiä, että miten se sitten niinku valitaan, mutta mä tein mun luokassa sitten sillä lailla, että meillä oli, kun tässä on, silloin oli vielä 5 taitoa, mutta sanotaan, että tässä on nyt 6 taitoa, niin sulla on 6 eri väristä paperia, ja sitten lapset äänestää, että he ei näe toistensa vastauksia, ja sitten he äänestää vaikka 1-5, että miten sun mielestä meidän ryhmä osaa nytten tämän taidon. Esimerkiksi oppilas sitten kirjoittaa, että jos se luokka on hyvin levoton, niin tämä oppimaan rauhoittumisen taito, niin sitten voi olla, että sieltä lapset laittaa 1 ja 2. Ja sitten kun on kaikki nämä äänestetty, niin se tietenkin, joka saa heikoimman, mitä sun ei tarvitse alusta sanoa oppilaille, että se, mutta sitten he itse lopulta sen valitsee, että tietenkin he tajuavat, että voi että nyt tuli paha,
Mutta näin se on, ja sitten siitä lähtee se testi. Ne valitsee itse, eli tähän sisältyy tämä idea tästä self-evaluation, mikä se on itsearviointi. Eikö itsearviointi on muutenkin nykyään muotia? Lapset pitää opetella arvioimaan itseään. Se ei ole vaan tässä. Ei, tämä sopii oikein hyvin. Nykyiseen koulumaailmaan. No ne valitsee yhden taidon ja sitten niiden pitäisi itse opetella se, mutta eihän niille kukaan niin sitä taitoa rupea opettaa, niin ne itse pitää miettiä, miten ne tämmöisen taidon oppii. Joo, eli sitten siellä on taitotiimit, eli ruvetaan pohtimaan, että opettajan esittäessä apukysymyksiä, että millä lailla me opetellaan tämä taito, minkälaisilla merkeillä me muistutetaan toinen toistamme silloin, kun se taito ei oikein suju, että kuinka mä autan mun luokkatovereita. Kavereita pitää auttaa. Joo, että siitä ei ja sitten he miettii, ja sieltä tuli tosi hyviä esimerkiksi, kun meillä oli toi kuuntelemisen taito, niin sitten heillä oli semmoinen, että he teki näin esimerkiksi mun luokassa, että he näytti korvaa. Jotkut sanoi, että shh, mutta sitten jotkut sanoi siihen, että ei, että siitä tulee lisää melua, meteliä, että täytyy näyttää tällä lailla. Ja sitten kun oli se riitojen sopimisen taito, niin sitten he miettivät, että kuinka he siinä auttaa, niin sitten tehtiin semmoisia julisteita ympäri luokkaa ja sovittiin, että näytetään sitä kuvaa. Eli nyt kun tämä kuva on olemassa, niin näitä voisi suurentaa ja laittaa ympäri luokkaa. Ja sitten kun siellä joku näkee, että nyt siellä on riita, niin tulee näyttämään tätä kuvaa, että hei, muistatteko te? Ja sitten siellä taisi olla joku näytti sitten tällä lailla kanssa. Ja se riippuu ihan luokasta, mikä se merkki on. Eli siis lapset opetetaan, että he itse keksivät, mikä se merkki on, ja sitten he itse auttaa toinen toisiaan. Ymmärtääkö lapset nämä taidot? Että tässä on kuitenkin, eikö tässä ole joku pieni vaihe, missä pitää vähän selittää, että mitä nämä on nämä tämmöiset taidot? Siellä takapuolella lukee. Ja sitten siellä niinku selitetään, ja tämä vie aikaa, että sitten jos lapsella on kysymyksiä, että jos ei ymmärtäisi, niin totta kai pitäisi selittää, mutta siis mä en usko, että mulla koskaan itse asiassa olisi ollut, että he eivät olisi ymmärtäneet. Että kyllä he tietää. Niin no on yritettykin nämä taidot, että ne on niin kuin sellaisia suht selkeitä, että lapset, toi mun pitäisi oppia. Joo, ja mulla on siis maahanmuuttajia ollut kanssa mukana, ja he on näiden kuvien avulla just niin kuin on selvinnyt kyllä tosi hyvin ollut mukana. Että ihan semmoinen, joka on juuri muuttanut Suomeen, niin ei ehkä, mutta sitten heti parin kuukauden päästä. Niin. Miksi lapset lähtee mukaan tähän projektiin? Tässä on kuitenkin monta viikkoa, ja tässä treenataan taitoja, niin jotenkin hänen pitää saada myytyä tämä idea niille lapsille. Eihän tämä ole semmoinen, että nyt ruvetaan tätä taitavaa vaikka. No, koska silloin kun heille sanotaan, että haluaisitteko te tulla mukaan, siinä on se jännitys, että he miettivät, että voi että ei olekaan ihan päivänselvää, että me päästään edes tähän mukaan. Niin siinä syntyy se jännitys. Ja sitten heille kerrotaan alussa kanssa, että sit lopussa on juhlat, että jos tässä onnistutaan, niin on juhlat. Ja se on kova sana tänä päivänä, että juhlat. Ihmiset on yhdessä ja sitten eikö ne saa semmoisen diplomin luokan Joo, ne ei ole ihan tykännyt siitä? Joo, että ihan ei mitkään että katsotaan leffa ja syödään sipsejä, vaan ihan kunnon juhlat ja puheita ja äidit ja isät ja kaikki mukaan. No siinä on se ensimmäinen vaihe, jolloin ne opettelee yhteisen taidon ja niiden pitää nyt näyttää, että me ollaan nyt tämä opittu, mutta jos ne tämän on oppineet ja opettajakin on sitä mieltä, että kyllä tämä nyt aika hyvin on hallussa, ei se varmaan ikinä ole 100% hallussa, mutta että jos se on riittävän hyvin, niin tässä alkaa niin kuin toinen vaihe kokonaan tässä projektissa, eli kakkosvaihe. Joo. Ja sitten kakkosvaihe on siis se, että sitten kun että ollaan yhdessä päätetty, että tässä on onnistuttu, että tämä yhteinen taito on opittu, niin sitten he laatii taas kirjeen rehtorille tai tuomaristolle, että hei, me ollaan tässä onnistuttu ja opettajakin sanoi, että ollaan onnistuttu, niin sitten pyydetään lupaa päästä siihen todelliseen kilpailuun tai haasteeseen, miksi sitä haluaa kutsua, että ihan kutsutte sitä, mikä sun luokalle sopii parhaiten, että onko se sitten haaste tai kilpailu. Ja sitten alkaa kakkosvaihe, joka kestää 2-3 viikkoa, ja siinä on sitten näitä henkilökohtaisia taitoja. Henkilökohtaisia taitoja. Ja näitä on iso kasa. On. No miten ne lapset osaa valita näin hirveästi? Täällä on 22 erilaista henkilökohtaista taitoja. Ne käydään läpi, ja siinä se kestää. Mutta sitten nyt kun mun ryhmä oli jo vuoden sitä tehnyt, niin sitten heti jo, että kun se lista on siinä, he muistaa nämä ulkoa. Että mä löysin vetoa, että jos joku, joka on ollut tässä projektissa, niin osaa nämä ladella ulkoa. Että jos sä näytät lapselle vaikka tämän kuvan. Heti pystyy sanomaan. Että mikä tämä on. Luokan edessä puhumisen taito. Joo.
aika tärkeä taito monille lapsille, uskallan puhua ja esiintyä luokan edessä. Joo. Jotkut lapset ottaa tämän taidon. Joo, aika moni ottaa tuon ensimmäiseksi, koska varsinkin ekaluokkalaisia jännittää hirveästi alussa kaikki. Ja sitten jos ne oppii ton taidon, niin sitten ehkä niillä on vähemmän sitä ahdistusta ja pelkoa. Ja äiti, mä en mene kouluun tänään. Mun pitäisi puhua siellä, eli mä en halua. Joo. No onko jotain muita tämmöisiä suosikkitaitoja? Täällä on nyt 22 taitoa, vai täällä on semmoisia taitoja, mitä lapset esimerkiksi, ottaako kukaan tätä taitoa? Ei varmaan ottaa. Siististi syömisen taito, eli syön rauhallisesti ja osaan käyttää ruokailuvälineitä. Ja tämä on niin konkreettinen, että sit tästä ne osaa myös kertoa, ja se on tosi konkreettinen. Ja sitä on helppo harjoitella. Joo. Ja kaverit voi muistuttaa. Joo. Tässä on aika tärkeää, että ne kaverit, että sä et niinku opit taitoja, vaan ei se mene niin, että tästä mä niinku otan taidon ja nyt mä opin sen takia, että mä luin tämän kortin. Kyllä se niinku täytyy olla yhteisöllinen tapahtuma. Sulla on porukka ja sulla on se oma ryhmä, joka sitten tarkkailee sua tai pystyy kertomaan sitten opettajalle mulle ryhmälle, että hei, että hän harjoitteli tätä taitoa. Niin se on se juttu, että sitten kun kaveri kehuu, että hei, toi teki näin, niin sitten tulee ylpeä olo ja siitä on niin kuin kyse kanssa. Koska se motivaatio oppia ylipäätänsä mitään, niin se on aika merkittävä tekijä se ylpeyden tunne. Jos sä tunnet, että nyt mä oon niin kuin ylpeä, mä osaan. Ja täällä on ylpeystaitokin olemassa. Sekin on, koska se on taito, että sä oot onnistunut jossain, niin sä osaat sanoa, mä osasin. Sen sijaan, että sä no ei se meni jo, en mä osaa mitään. Me voitaisiin esimerkiksi lukea täältä, että miten nämä on kuvattu. Katsotaan, onko siellä se ylpeys. Jos me kaivetaan täältä se ylpeystaito. Joo. Se oli tehnyt siinä kuvassa semmoisen perhosen, eikö minkä Joutsenen se oli tehnyt, tämä kaveri. Me löydetään. Joo, täällä on niin. No niin, joo, eli tällä lailla ne on sitten kuvattu. Taito olla ylpeä onnistumisista. Osaan olla iloinen ja ylpeä omista onnistumisistani. Ja sitten opettaja voi vielä sen lisäksi sanoa, että esimerkiksi, että hei Ope, kato, mä tein tämän. Tai sitten, että sä voit kertoa kaverille, että hei, kato, mä onnistuin tässä näin. Eli voi siinä, tämä on varsinkin semmoinen paikka opettajalle sitten niin kuin käyttää esiintymisen taitoja ja siis näytellä, että millaisia ne tilanteet voi olla. Onko tästä taitava luokka-projektista jotakin hyötyä ja kenelle siitä on hyötyä? Eikö se olisi tärkeä kysymys niille, jotka katsoo tätä videota? No, mä en tiedä, että onko tästä enemmän hyötyä opettajalle vai oppilaille, mutta siis menee aika tasan, että lapsille hyötyä, että he oppii tämmöisen näkökulman elämässä, että mä voin, siis ettei ole just ongelmia, vaan että on taitoja, että kaikki on mahdollista ja sitten opettajalle työssä viihtyminen, että kun tästä tulee niin paljon positiivista ja ilosta, että siis että on kiva olla töissä. Ja luokan ilmapiiriä häntä alun perin tällä oli ajatuksena, että tämä niin kuin parantaisi sitä luokan ilmapiiriä, kun ne niin kuin enemmän auttaisi toisiaan. No, ja olisi niin kuin enemmän tämmöisiä, että hei, kato, mun kaveri osasi. Joo, että ehkäisee mun mielestä nimenomaan kiusaamista, koska he pystyvät sanottamaan kaiken. He oppii nuoret, jos tämän aloittaa vaikka ekalla luokalla, niin he pystyvät heti he pystyvät kääntämään ongelmat taidoiksi. Että he alkaa ajattelemaan eri lailla, miten me ollaan, tai minä olen lapsena ajatellut itse. Koska jos ihminen ajattelee niin kuin ongelmakeskeisesti, että musta on jotain vikaa, kun mä en pysty tohon. Ja tässä on enemmän, mitä taitoa sun nyt pitää treenata. Mun täytyy varmaan treenata tätä sen sijaan, että musta on jotain vikaa ja mä en ole normaali tai mulla on jotenkin poikkeava tai mulla on joku heikkous tai joku. Okei. Ja miten tämmöisen projektin, jos haluaa joku, niin kyllähän näitä on saatavissa, näitä kortteja, sehän ei ole mikään ongelma saada tämmöinen korttipino, mutta tämä ei nyt varmaan ihan riitä, että opettajalle lykätään tämmöinen korttipino käteen ja sanoo, että tässä sulle taitava luokkakortit, että rupeapas panemaan porukat tekemään taitavaa luokkaa. Ei se varmaan ihan niin mene. No ei, sitten on se manuaali, että sen avulla sitten siinä on niinku se runko ja sitten jokainen tietenkin voi soveltaa niinku oman luokan, kuinka näkee parhaakseen, mutta se manuaali on ja sen opiskelu. Siinä on ihan tarkat askeleet, miten menetellään, ja meillä on jotain videomateriaalia. Mutta meillä on semmoinen ajatus, että me mielellään tehdään, että jos ihmiset on kiinnostunut, niin me tehdään tästä vaikka sun kanssa oikein semmoinen opetusvideo, missä me käydään se manuaali läpi, ja me käydään jokainen vaihe ja selitetään, miten tämä saadaan ensinnäkin
sinne introdusoitua sinne luokkaan, miten saada rehtori mukaan, miten vanhemmat saadaan tukemaan tätä projektia ja ennen kaikkea miten saadaan ne oppilaat niin kuin auttamaan toinen toisiaan, koska koulumaailmahan on kilpailullinen paikka ja nyt yhtäkkiä me tehdäänkin kaikki niin kuin kollektiivisesti yhteistyöllä toinen toisiamme tukien. Ehkä sen lopuksi vielä vihjaset, että mikä se semmoinen makaronipurkki on. No, makaronipurkki on sitten, mietittiin kovasti, että sitten kun projekti loppui, niin sitten tuntui siltä, että ei mä halua, että tämä loppuu tämä projekti. Ja sitten ruvettiin tekemään, en edes muista, että kuinka se lähti, mutta sitten, että meillä oli kehutuokio, että kuinka me saadaan se esiin, että joku on harjoitellut taitoaan. Ja sitten päivän lopuksi otetaan makaronipurkki esiin ja sitten ne makaronit, jotka ei ole vielä purkissa ja sitten niillä on vähän sen aikaa siinä käydä kysyä taitotiimiläisiltä, että onko sä harjoitellut sun taitoa. Ja sitten jokainen, joka kehuu, niin sitten toista. Toista. Ei saa kehua. Ei saa, että sun pitää kertoa jollekin, joka voi sitten kehua sinua muiden läsnäolossa. Muiden läsnäolossa. Ja mä muistan, että sitten kun ne kehuu toisia, sitten menee omalle paikalle, ne tulee luokan eteen kehumaan. Joo, luokan eteen. eteen. Ne omalle paikalle istuu, ne vielä ne tekee gimme five ja tietenkin mä koko ajan siinä sanon, no niin, tulee ja tee gimme five, mutta sitten se alkaa toteuttaa itseään. Ja sitten kun purkki täyttyy, niin sitten on vielä joku yllätys, että vaikka ne juhlat olisi jo sitten pidetty, niin että jotta tämä projekti voisi jatkua, niin sitten heillä on sellaisia pieniä yllätyksiä. Se voi olla ihan mitä vaan. Vaikka opettaja kertoo vitsin. Joo, just niin. Toivottavasti meidän katsojat ja kuulijat sai pienen niin kuin ideasta vähän kiinni. Me uskotaan, että tämä taitava luokka-projekti on sellainen, että siihen ehkä pitäisi vähän perehtyä, koska se edellyttää vähän tämän niin kuin muuksuopin ja tämän ratkaisukeskeisen ajattelun ehkä tutustumista siihen ja pikkasen vinkkejä ja ideoita siitä, miten ne yksityiskohtaisesti viedään, miten se asia esitellään sille luokalle, miten saadaan luokka vähän innostumaan. Me halutaan lähteä tähän mukaan. Okei, mutta ei se niin helppoa, teidän pitää ensin tehdä tämä ja tämä. Ja sitten siihen tulee se pelillisyys mukaan tai leikillisyys. Mutta ilmeisesti kyllä se on kuitenkin, että onnistuessaan tämmöinen projekti näyttäisi tuottavan juuri niitä asioita, mitä sen toivotaan tuottamaan, että lasten sosiaaliset taidot niin kuin kasvaa ja niistä tulee parempi luokkayhteisö, siis siinä ilmapiiri paranee ja opettajan työ niin kuin helpottuisi. Ja oppiminen helpottuu, koska siinä ei ole kaikkea sitä häiriötä ympärillä, että kun he sopii riidatkin itse, niin mulla säästyy aikaa ja sitten me voidaan opiskella rauhassa. Että kyllä. Säästyy aikaa ja tulee tehokkuutta lisää. Okei, toivottavasti tämä toimii johdantona tähän aiheeseen ja tapaamisiin.